Sabit tukut. Bikun osis siapa? Yes, tu fai. Aduh, Mak! Besok masuk naum, kau coba. Sudah. Sharp, so up. That's that marina crash, look. Ici paye honorable. Hindi ako ni baby ko na ano. Ay. Oh. YouTube tätä kun sinä syö enää. Kun sinä. Siinä on että ngoppasin mitä amma. Kietin ne sepun.